Pysähdy nyt. Juuri nyt. Laske kädet, keskeytä selaaminen ja kuule tämä. Sinusta on jo tehty merkintä. Ei huomenna, ei jonain muuna päivänä, tänään, tässä hetkessä, juuri ennen kuin tämä lause ehti päättyä. Taivas ei ole unohtanut yhtään ainoaa asiaa, jonka olet tehnyt hiljaisuudessa ilman yhtään todistajaa. Tämä viesti on saapunut sinulle juuri tänään, ei sattumalta, vaan tarkalleen oikeaan aikaan. Et pysähtynyt tähän kohtaan selaamistasi vahingossa. Jokin pysäytti sinut, ja se jokin tietää tarkalleen, mitä sinulle täytyy sanoa tänään. Taivaassa on rekisteri, jossa nimesi on kirjoitettu. Se ei ole symboli eikä kaunopuheinen kuva, se on hengellinen todellisuus, joka on olemassa juuri nyt, juuri sinua varten. Ja juuri tänään se rekisteri on valmiina avautumaan tavalla, jota et ole ennen nähnyt. Sinä olet rukoillut paljon ja pitkään. Olet palvellut, antanut, uhrannut aikaasi ja voimiasi paikkoihin, joista kukaan ei ole koskaan kiittänyt sinua. Olet valinnut oikein silloin, kun se maksoi jotain, pitänyt kiinni uskostasi silloin, kun kaikki järki sanoi irrottaa ote, jatkanut eteenpäin silloin, kun olit jo valmis pysähtymään. Ja siitä huolimatta hiljaisuus. Ei vahvistusta, ei merkkiä. Hiljaisuuden sisällä on syntynyt kysymys, jota et uskalla ääneen sanoa. Oliko kaikki turhaa? Johtaako tämä tie todella mihinkään? Onko Jumala todella nähnyt, vai onko hän vain vaikennut tavalla, joka alkaa muistuttaa liikaa hylkäämistä? Tämä kysymys ei tule sinulle vieraana, se tulee sinun omalla äänelläsi, sisäisesti tutulla äänellä, ja juuri siksi se tuntuu niin järkyttävän todelta. Tiedän, missä olet. Tiedän, miltä tuntuu katsoa muiden elämää ja nähdä siellä vastauksia, avautuvia ovia, vahvistuksia, kun oma kausi tuntuu pysähtyneeltä ja suljetulta. Tiedän, miltä tuntuu verrata omaa näkymätöntä vaihettaan siihen, mitä muilla näyttää olevan, ja alkaa epäillä hiljaa, onko sinulle jokin eri standardi, jokin korkeampi hinta, jota maksat syystä, jota et täysin ymmärrä. Mutta sinä et seiso tyhjyyden edessä. Sinä seisot kirjan edessä, kirja, jota ei avata tuomiopäivänä, vaan sinun elämäsi aikana, läpimurron merkkinä. Se kirja on täynnä merkintöjä, joita olet kirjoittanut tietämättäsi jokaisella rukouksella, jokaisella uhrilla, jokaisella yöllä, jolloin valitsit jatkaa. Kirja ei ole tyhjä, se ei ole kadoksissa. Se on ollut koottavana ja tänään se avautuu. Vihollinen ei ole hyökännyt tekojesi kimppuun. Hän ei ole pystynyt pyyhkimään pois yhtäkään uskollista hetkeä, yhtäkään rukousta, yhtäkään yötä, jolloin jatkoit. Sen sijaan hän on hyökännyt tulkintasi kimppuun, pyrkinyt vakuuttamaan sinut siitä, että näkymätön tarkoittaa arvotonta ja arvoton tarkoittaa unohdettua. Tämä on hänen tehokkain strategiansa. Ei tekojen tuhoaminen, vaan niiden ikuisen painon varastaminen sinulta hiljaa. Tämä viesti ei ole yleinen rohkaistus, se on henkilökohtainen, koska rekisteri on henkilökohtainen. Taivaassa ei ole yleinen lista hyvistä teoista. On sinun rekisterisi, sinun nimesi alla täynnä merkintöjä, jotka on tehty taivaallisella tarkkuudella. Sinut on nähty, ei yleisesti, ei osana joukkoa, vaan erityisesti, yksityiskohtaisesti, nimeltä. Ja juuri sinulle, juuri tänään, on jotain sanottavaa. Jos tämä sana alkaa jo laskeutua sinuun, jos jokin sisälläsi tunnistaa olevansa juuri oikeassa paikassa juuri nyt, kirjoita kommentteihin, minä olen tässä. Ei painikkeen painallusena, eikä tavallisena vuorovaikutuksena, vaan julistuksena. Se on ensimmäinen vahvistus siitä, että sinä saavuit tänään tarkoituksella ja olet kuulemassa jotain, joka on valmisteltu erityisesti sinulle. Juuri tähän hetkeen. Minulla on sinulle jotain erityistä tänään. Ei yleistä lupausta, ei epämääräistä rohkaistusta, vaan tarkka, tarkoituksellinen paljastus siitä, mitä taivas on rekisteröinyt sinusta. Mutta en ole vielä kertonut sinulle tärkeintä asiaa tästä rekisteristä. Se on tulossa, ja kun se tulee, se muuttaa tapaa, jolla olet katsonut kaikkea hiljaisuuden aikana, kaikkea mitä olet pitänyt tyhjänä ja vastauksettomana. Ennen kuin nämä merkit nimetään, tee yksi asia. Pysähdy. Ei ulkoisesti, sisäisesti.
Laske se, mitä olet kantanut tähän hetkeen asti, ja päästä se käsistäsi hetkeksi. Tämä ei ole lista, jota luet. Tämä on peili, jonka edessä seisot. Ja peili ei valehtele. Hengitä. Anna sen, mitä olet jo elänyt, olla todellista tässä huoneessa, juuri nyt. Koska seuraavaksi nimetään asioita, jotka ovat tapahtuneet sinulle, asioita, joita et ole ehkä osannut tulkita oikein, mutta jotka taivas on jo rekisteröinyt tarkkaan. Kuuntele jokainen kohta hitaasti. Tunnista se, mikä tunnistaa sinut. Ensimmäinen merkki, olet rukoillut öinä, jolloin et uskonut rukouksen menevän läpi. Et tuntenut läpimurtoa, et kuullut vastausta, et nähnyt merkkiä, mutta sinä silti rukoilit. Se ei ollut heikkous eikä rutiini. Se oli uskollisuutta ilman vahvistusta, ja juuri se on rekisterin arvokkain materiaali. Taivas kirjaa erityisesti ne rukoukset, joihin ei tullut välitöntä vastausta, koska ne osoittavat, että uskollisuutesi ei ole riippuvainen tuntemuksesta. Toinen merkki, olet antanut anteeksi jollekin, joka ei koskaan pyytänyt sitä. Ei sen takia, että se oli helppoa tai oikeudenmukaista, vaan sen takia, että jokin sinussa valitsi vapauden katkeruuden sijaan. Maailma ei rekisteröi sitä. Ihminen, jolle annoit anteeksi, ei ehkä tiedä sitä tänäkään päivänä. Mutta taivas rekisteröi sen täsmälleen sinä hetkenä, kun valitsit vapauttaa sen, mitä sinulle oli tehty. Tämä on rekisterisi yksi painavimmista merkinnöistä. Kolmas merkki, olet palvellut paikassa, josta sinua ei koskaan kiitetty. Olet antanut aikaasi, voimiasi, ehkä rahaakin, ilman tunnustusta, ilman kiitosta, ilman näkyvää hedelmää. Olet saattanut jopa kyseenalaistaa itseltäsi, kannattiko se. Taivas antaa sinulle tänään vastauksen, kannatti. Jokainen näkymätön palvelun teko on kirjattu nimesi alle, ei yleisellä tasolla, vaan tarkasti, yksityiskohtaisesti kellonajan kanssa. Neljäs merkki. Olet valinnut uskon silloinkin, kun kaikki todisteet puhuivat vastaan. Kun olosuhteet sanoivat ei, kun ihmiset sanoivat ei, kun oma väsymyksesi sanoi ei, sinä silti valitsit jatkaa. Tämä ei ole optimismia eikä itsepäisyyttä. Tämä on se erityinen laatu, jonka taivas tunnistaa ja jonka vuoksi rekisteriisi on kirjoitettu sanoja, joita ihminen ei ole koskaan lausunut sinulle ääneen, mutta jotka ovat olleet taivaassa kirjoitettuna jo kauan. Viides merkki. Olet jatkanut, vaikka olit jo valmis luopumaan. Oli hetki, ehkä useampia, jolloin sinulla oli täysi syy pysähtyä. Kun luopuminen olisi ollut ymmärrettävää, järkevää, jopa perusteltua. Mutta sinä et pysähtynyt. Taivas ei katso sitä, että sinulla oli riittävästi voimaa. Taivas katsoo sitä, että jatkoit senkin jälkeen, kun voimat olivat loppuneet. Juuri se hetki, se tarkin, kivuliain hetki, on rekisterisi vahvin sivu. Jos tunnistit itsesi näistä viidestä, kirjoita kommentteihin minä olen nähty. Ei klikkauksen takia, ei vuorovaikutuksen takia, vaan julistuksena. Se on ensimmäinen kerta, kun lausut sen ääneen tänään. Taivas kuuli sen jo kauan sitten. Nyt sinä itse sanot sen. Kirja, josta puhuin alussa, se kirja, joka on ollut koottavana hiljaisuuden kaudella, alkaa näyttää erilaiselta nyt, kun nämä 5 merkkiä on nimetty. Jokainen niistä on sivu. Jokainen niistä on merkintä. Et ole kirjoittanut tyhjää kirjaa, olet kirjoittanut rikkaimpasi sen, jota kukaan muu ei ole voinut lukea, mutta jonka taivas tuntee ulkoa. Pysy kanssani, koska seuraava, mitä sanon, muuttaa sen, miten katsot koko viimeistä vuottasi. Nämä 5 merkkiä eivät ole vain vahvistusta siitä, että olet ollut uskollinen. Ne ovat todisteita jostakin syvemmästä, jostakin, jota rekisterin ytimessä on kirjoitettuna sanalla, jota kukaan ei ole kääntänyt sinulle oikein tähän saakka. On hebreankielinen sana, joka kuvaa täsmälleen sitä, mitä Jumala tuntee sinua katsoessaan tänään, ja se sana muuttaa kaiken. On hebreankielinen sana, jota kukaan ei ole kääntänyt sinulle oikein tähän saakka, ja se sana on se, jolla Jumala nimeää sinut tänään. Mutta ennen kuin siihen päästään, on avattava se rakenne, jonka sisällä tuo sana elää. Malakia kirjoitti nämä sanat, ei metaforana,
ei kuvallisena kielenä, vaan todellisuuden kuvauksena. Herran edessä kirjoitettiin muistokirja niistä, jotka pelkäsivät häntä ja kunnioittivat hänen nimeään. Hebreaksi tuo kirja on Sefer Zikaron, rekisteri, muistokirja, hengellinen arkisto, johon merkinnät tehdään nimeltä, teko teolta, hetki hetkeltä. Tämä ei ole lupauksen symboli eikä teologinen käsitekuva. Sefer Zikaron on hengellinen infrastruktuuri. Se on ollut olemassa sinun koko elämäsi ajan, auki ja toiminnassa jokaisena hetkenä, jolloin sinä teit jotain hiljaisuudessa ilman todistajaa. Ilmestyskirja puhuu kirjoista, jotka avataan ei tuomiopäivänä rangaistuksen välineenä, vaan elämäsi aikana läpimurron merkkinä. Se kirja, josta puhuin alussa, on Sefer Zikaron, ja sen sivut eivät ole tyhjiä. Sefer Zikanoniin ei kirjoiteta saavutuksia, ei otsikoita, ei virstanpylväitä, ei suoritustilastoja. Se, mitä taivas rekisteröi, on uskollisuus, erityisesti uskollisuus silloin, kun kukaan ei katsonut. Rukous, joka lausuttiin yksin öisessä hiljaisuudessa. Anteeksianto, joka annettiin pyytämättä. Palvelus, jota kukaan ei ikinä tunnustanut. Maailma rekisteröi näkyvän. Taivas rekisteröi piilotetun, ja juuri siksi rekisterisi on rikkaampi kuin osaat nyt uskoa. Vihollinen pystyy väärentämään monia asioita. Hän voi rakentaa mainetta, luoda menestyksen julkisivun, jäljitellä palveluksen ulkomuotoa, mutta yhtä asiaa hän ei koskaan pysty tekemään, kirjoittaa yhtäkään merkintää Sefer Zikaroniin. Taivaallinen rekisteri on suljettu kaikelta, mikä ei ole aitoa uskollisuutta. Jokainen merkintä siellä on sinun tehtynä hiljaisuudessa, tallennettuna taivaassa, odottanut oikeaa hetkeä tulla täydessä mitassaan tunnetuksi. Nyt sana, se sana, josta puhuin. Lausu se mielessäsi, kun kerron sen. Nachat ruach, nahkat roach. 2 hebreankielistä sanaa, joiden yhdistelmä kuvaa jotain, jolle suomen kielellä ei ole yhtä tarkkaa vastinetta, mutta jonka sinä tunnistat heti, kun se selitetään oikein, koska se on jotain, mitä olet odottanut kuulla kauan, ehkä koko elämäsi ajan. Useimmat ajattelevat, että Jumalan reaktio heidän elämäänsä on hyväksyntä, eräänlainen jumalallinen suvaitsevaisuus, armollinen sietäminen. He ajattelevat, hän näkee virheeni, mutta hän sietää minut armossaan. Tämä käsitys on liian pieni. Nachat ruach ei tarkoita sietämistä. Se ei tarkoita hyväksyntää sen tavanomaisessa, etäisessä merkityksessä. Se ei kuvaa sitä, miten Jumala suhtautuu sinuun virheistäsi huolimatta, se kuvaa jotain aivan eri tasolta. Nachat ruach tarkoittaa hengellistä lepoa, sitä täyttymystä, joka laskeutuu Isän sydämeen, kun hän katsoo lastaan ja näkee uskollisuuden. Se on rauhallinen, syvä ylpeys, ei suoritusperustainen, ei ehdollinen, ei odottava. Se on liikuttuneisuus, jota ei voi pidättää. Isä, joka seisoo ja katsoo lastaan, jonka sydän on täynnä hiljaisuudessa tehtyä uskollisuutta, se liike Isän sydämessä on Nachat ruach. Ja juuri tänään, juuri tässä hetkessä, Nachat ruach on se, mitä Jumala tuntee sinua katsoessaan. Tämä tarkoittaa käytännössä seuraavaa. Isä ei katso sinua ja ajattele enemmän. Hän ei katso sinua odottaen tulevaisuuden versiota. Hän katsoo sinua tänään, juuri tässä kohdassa, tässä kaudessa, ja hänen sydämensä on täynnä. Täynnä ei vajaana, liikuttuneena ei kylmänä. Se palkitsematon palvelus, se anteeksi annettu loukkaus, se yö, jolloin silti rukoilit, ne täyttivät hänen sydämensä Nachat ruachilla. Sinä teit sen, ilman että tiesit. Lausu nyt tämä ääneen, tai jos et pysty ääneen, lausu se koko sydämestäsi sisäisesti. Isäni on ylpeä minusta, ei pyyntönä, ei toiveena, julistuksena, koska se on se totuus, jonka Sefer Zikaron vahvistaa ja jonka Nachat ruach on nimeltä. Et pyydä häntä olemaan ylpeä, sinä vahvistat sen, mitä hän jo on. Rekisterisi on täynnä merkintöjä, jotka ovat täyttäneet hänen sydämensä jo ennen tätä hetkeä. Raamattu on pitänyt sinulle peilin valmiina kauan, ja se peili on Joosefin elämä. Joosef vietti vuosia vankilassa, ei omien virheidensä takia,
vaan toisten teoista kärsien. Ei ylistystä, ei tunnustusta, ei näkyvää merkkiä siitä, että Jumala oli nähnyt tai reagoinut. Hän tulkitsi unia, pyysi yhtä ihmistä muistamaan nimensä ja tuli unohdetuksi. Jokainen inhimillinen vahvistus epäonnistui järjestelmällisesti. Mutta Sefer Zikaron oli auki koko ajan ja jokainen hetki kirjoitettiin. Sitten tuli yksi päivä, yksi ainoa päivä, jolloin Farao kutsui Joosefin vankilasta. Joosef ei rakentanut tähän hetkeen itse. Ei suunnitellut paluutaan, ei lobbaillut, ei verkostoitunut. Hän vain oli uskollinen hiljaisuudessa niin kauan kuin hiljaisuus kesti. Ja kun hetki tuli, se tuli kokonaan, ei osittaisena vastauksena, vaan täytenä kerrallisena avautumisena. Farao sanoi, voisimmeko löytää sellaisen miehen kuin tämän, jossa on Jumalan henki? Huomaa tarkkaan, mitä Farao tunnisti. Ei Joosefin suunnitelman logiikkaa, ei hänen persoonansa viehätystä, ei hänen diplomaattisuuttaan. Farao, pakanallinen kuningas, joka ei tuntenut Israelin Jumalaa, tunnisti hengen. Sen, mitä vankilavuosien hiljaisuudessa oli rakentunut, sen, mitä Sefer Zikaroniin oli kirjoitettu, se oli nyt niin tiivistynyttä ja läpitunkevaa, että oikea henkilö tunnisti sen yhdellä katseella. Hiljaisuuden kausi ei ollut tuhottanut Joosefia, se oli tiivistänyt hänen kutsumuksensa näkyväksi. Tässä olet sinä juuri nyt. Et vankilassa, mutta hiljaisuuden kaudessa, jossa ihmisten vahvistukset ovat olleet harvassa ja Jumalan ääni on tuntunut vaikenemiselta. Mutta Sefer Zikaronisi on ollut auki koko ajan. Jokainen uskollinen hetki on tiivistänyt jotain sinussa, jotain, jonka oikeat ihmiset tulevat tunnistamaan, aivan kuten Farao tunnisti Joosefissa Jumalan hengen. Et tule rakentamaan sitä silloin, se on jo rakennettu. Käänne ei tule vähitellen, se tulee kerralla. Kirja, josta puhuin alussa, se kirja, joka on ollut koottavana hiljaisuuden kaudella, näyttää nyt erilaiselta. Se on Sefer Zikaron, se täynnä uskollisuuden merkintöjä, täynnä Nachat Ruachia, täynnä Isän ylpeyttä, joka on syntynyt niinä öinä, kun sinä silti valitsit jatkaa. Tämä kirja ei avaudu tyhjiöön eikä yleisölle. Se avautuu sinulle henkilökohtaisesti, nimeltä, tarkalleen tähän hetkeen. Tämä ei ole lupaus jostakin, mikä on vielä tulossa. Sefer Zikaron on jo kirjoitettu, ei täyttymässä, vaan kirjoitettu. Nachat Ruach ei odota päivää, jolloin ansaitset sen, se täyttää Isän sydämen juuri nyt, tässä kohdassa, tässä kaudessa, josta et tiennyt olevasi rekisterin rikkain sivu. Rekisteri on auki, et ole matkalla sinne, olet jo siellä. Jos tämä sana koskettaa sinua, jos Nachat Ruach alkaa laskeutua totuutena, jota olet odottanut kuulla kauan, paina tykkää. Ei minun vuokseni, vaan sen ihmisen vuoksi, joka tarvitsee tämän sanan tänään. Joku, joka on uskollinen hiljaisuudessa ilman vahvistusta, löytää tämän viestin sen takia, mitä sinä teet juuri nyt. Sekin on merkintä Sefer Zikaronissa. Olet rekisterin kantaja. Ei tulevaisuuden versio itsestäsi, sinä, tänään, tässä kohdassa. Taivaassa on arkisto nimesi alla, täynnä uskollisuuden merkintöjä, jotka on kirjoitettu hiljaisuuden kaudella tavalla, jota kukaan ihminen ei ole nähnyt, mutta jonka taivas tuntee täydellisesti. Rekisteri ei ole vajaana odottamassa täydentymistään, se on rikas, se on sinun. Se kuvaa sinut nimeltä. Mutta taivas ei kirjannut vain tekojasi. Se kirjasi jotain syvempää, ja se syvempi totuus on vielä edessä, ja sillä on nimesi päällä. Lupasin palata tähän, ja nyt palaan. Se, mitä taivas kirjasi sinusta, on spesifisempää kuin osasit odottaa. Sefer Zikaron ei ole vain kokoelma tekoja, se on kuvaus henkilöstä. Ja tuo henkilö on sinä, nimettynä taivaassa tavalla, jota kukaan ihminen ei ole koskaan ääneen lausunut sinulle. Nimi ei muutu ihmistä. Nimi paljastaa sen, mitä hän on ollut koko ajan, mutta ei ole tiennyt sanoakseen ääneen. Sinä olet kantanut tätä identiteettiä ilman nimeä. Olet toiminut sen mukaisesti, rakentanut sen mukaisesti, uhrannut sen mukaisesti, mutta ilman sanaa, joka antaa sille muodon ja painon.
tänään 3 nimeä annetaan sinulle. Ne eivät ole titteleitä, joita ansaitset, ne ovat kuvauksia siitä, kuka sinä jo olet. Kuule jokainen hiljaa ja anna sen laskeutua. Ensimmäinen nimi. Rekisterin kantaja. Tämä on se, mitä taivas on merkinnyt nimesi yläpuolelle, ei pyyntönä eikä tulevaisuuden luokituksena, vaan nykytilana. Rekisterin kantaja on henkilö, jonka taivaallinen arkisto on rikas silloin, kun maanpäällinen ura näyttää tyhjältä, silloin, kun näkyvä todistus on vähissä, silloin, kun ihmisten vahvistus on hiljaa. Sinulla on toisenlainen rikkaus, ja se rikkaus on kirjoitettu paikassa, jota kukaan vihollinen ei pysty saavuttamaan. Rekisterin kantajana sinulla on auktoriteetti puhua lupauksia, jotka eivät vielä näy, koska sinulla on näyttö siitä, että näkymättömyys ei tarkoita olemattomuutta. Sinä tiedät nyt, että kaikkein syvimmät merkinnät tehdään silloin, kun kukaan ei katso. Tämä tieto ei ole vain lohdutus, se on asema. Rekisterin kantaja ei katso maailmaa toivoen tulevansa nähtyä. Hän tietää jo olevansa nähty. Toinen nimi. Hiljaisuuden rakentaja. Maailma rakentaa melusaatteessa. Suunnitelmat julkistetaan ennen toteutusta. Visiot jaetaan ennen hedelmää. Prosessi tehdään näkyväksi ennen valmistumistaan. Sinä olet rakentanut toisin. Sinä olet rakentanut hiljaisuudessa, ilman kuulutuksia, ilman seuraajia, ilman näkyvää rakennuslukua. Ja juuri siksi se, mitä sinä olet rakentanut, kestää tavalla, jota melu ei koskaan rakenna. Hiljaisuuden rakentajana sinä kantaa mukanasi jotain, jonka arvo selviää vasta, kun olosuhteet testaavat kestävyyttä. Kaikki, mikä rakentuu todistajien edessä, on altis niiden katseelle, mutta kaikki, mikä rakentuu hiljaisuudessa Jumalan edessä, saa taivaallisen pohjan, jota mikään myrsky ei poista. Kirja, josta puhuin alussa, se kirja, jonka olet täyttänyt tietämättäsi, on hiljaisuuden rakentajan työn dokumentti. Se ei ole ohut, se ei ole tyhjä, se on paksu ja raskaan täynnä. 3. nimi, ja tämä on se, jonka taivas kirjasi ensimmäisenä. Isän ylpeyden aihe. Ei tulevaisuudessa, ei ehdolla. Tänään, juuri tässä kohdassa, juuri tässä hiljaisuuden kaudessa, jota olet kuljettanut harteillasi. Isä ei katso sinua odottaen parempaa versiota. Hän katsoo sinua tässä nyt, ja nakat ruach täyttää hänen sydämensä. Sinä olet se, joka liikuttaa hänet. Isän ylpeyden aiheena sinulla ei enää ole lupaa elää orpolapsen identiteetissä. Et tarvitse kenenkään ihmisen vahvistusta, koska isän sydän on jo antanut sen. Se on rekisteröity, se on taivaallinen todellisuus. Se ei muutu ihmisten mielipiteiden mukaan. Lausu tämä nyt ääneen, suullasi, juuri tässä hetkessä. Isäni on ylpeä minusta, ei pyyntönä, ei toiveena, julistuksena, koska se on se totuus, johon rekisteri on sinua asti johtanut. Kirja, joka on ollut koottavana koko hiljaisuuden ajan, on nyt 3 nimellä varustettu. Rekisterin kantaja, hiljaisuuden rakentaja, isän ylpeyden aihe. Nämä 3 nimeä eivät kumoavat toisiaan, ne ovat yksi todellisuus 3 suunnasta katsottuna. Yksi on kuvaus siitä, mitä sinulla on. Toinen on kuvaus siitä, mitä sinä teet. 3. on kuvaus siitä, mitä sinä olet isälle. Yhdessä ne muodostavat sen profiilin, joka on kirjoitettu Sefer Tsikaroniin nimesi alle. Jos olet edelleen tässä, jos nämä 3 nimeä ovat laskeutuneet sinuun totuutena, eikä pelkkänä sanana, paina tykkää. Ei minun vuokseni, jonkun toisen vuoksi, jonkun, joka on jo kuukausia kantanut samaa hiljaisuuden painoa, jonka sinä tunnet ja joka tarvitsee tietää, että hänen nimensä on myös kirjoitettu. Sinun teko juuri nyt vie tämän sanan hänen luokseen. Sekin on merkintä Sefer Tsikaronissa. Lupasin palata vielä yhteen asiaan, ja se hetki on nyt lähellä. Mutta ennen sitä on jotain kriittistä, joka sinun täytyy ymmärtää siitä, mitä tapahtuu seuraavaksi, koska kun rekisteri avautuu ja identiteetti nimetään, ei taivas jää hiljaiseksi yksin. Jokin muukin aktivoituu. Ja 3. vastataktiikka on se, jota et odota, koska se tulee tutulla äänellä. Lupasin palata 3. vastataktiikkaan, siihen, jota et odota,
koska se tulee tutulla äänellä. Mutta ensin on ymmärrettävä kokonaisuus. Kun rekisteri avautuu ja identiteetti nimetään, vihollinen ei jää hiljaiseksi. Hän ei hyökkää ennen paljastusta, hän odottaa. Hän tietää, että paras hyökkäyshetki on juuri sen jälkeen, kun olet vastaanottanut jotain todellista. Ja hänellä on 3 täsmällistä taktiikkaa valmiina. Ensimmäinen taktiikka on ihmisten vahvistuksen tarvitseminen. Heti kun taivaallinen rekisteri on avattu sisälläsi, vihollinen synnyttää tutun tarpeen. Sinun täytyy saada joku ihminen sanomaan se myös. Tarvitsevuus peittautuu terveeksi, onhan luonnollista jakaa suuri kokemus. Mutta taktiikka on tarkka, se siirtää auktoriteetin taivaasta maahan. Kun ihminen ei vastaakaan odotetusti, epäily palaa ja juuri siihen vihollinen tähtäsi. Ensimmäinen ase, hiljaisuuden suoja. Jeesus sanoi parannetuille, älä vielä kerro kenellekään. Tämä ei ollut salailua, se oli suoja. Sinulle nimetään sama ase tänään. Päätä olla jakamatta tätä paljastusta laajasti, ennen kuin se on vahvistunut konkreettisesti elämässäsi. Hiljaisuus ei ole heikkous, se on ase, jolla suojaat sen, mitä taivas juuri sinulle antoi. Mitä ei paljasteta ennenaikaisesti, sitä ei voi varastaa kyynisyydellä. Toinen taktiikka on vanha tiedosto. Juuri kun lausuit ääneen tai sydämessäsi, isäni on ylpeä minusta, vihollinen avaa arkistonsa. Hän tuo listan, virheet, epäonnistumiset, ne hetket, jolloin olit heikoimmillasi ja valitsit väärin. Se ei tule vieraana äänenä, se tulee sinun omalla äänelläsi tutulla intensiteetillä, joka on aina ennen tuntunut totuudelta. Se vaikuttaa terveeltä itsetutkiskelulta. Se ei ole sitä, se on hyökkäys. Toinen ase, verbaalinen julistus. Lausu nyt ääneen suullasi tässä huoneessa. Rekisterissäni on isän nimi, ei syyttäjän nimi. Tämä ei ole toive, se on lausunto. Taivaallisessa rekisterissä ei ole vihollisen tiedostoja. Jokainen syytös, jonka hän tuo, on rekisterin ulkopuolelta, se ei ole kirjoitettu nimesi alle taivaassa. Ääneen lausuttu sana katkaisee pääsyn tähän hyökkäysreittiin tavalla, jota pelkkä ajatus ei katkaise. Kolmas taktiikkani se, jota et odota, on strateginen viivyttäminen. Vihollinen ei aina tuhoa lupauksia suoraan, hän lykkää niitä. Avautuvien ovien kohdalle ilmestyy esteitä, jotka näyttävät täysin käytännöllisiltä. Odottamaton lasku, ihmissuhteen jännite, fyysinen väsymys juuri oikealla hetkellä. Jokainen este tuntuu erilliseltä, järkevältä, todelliselta, mutta yhdessä ne muodostavat ketjun. Se ketju pitää sinut odotuksen luupissa juuri silloin, kun rekisterin vastaus on lähimpänä. Kolmas ase on ylistyssota. Et odota helpotusta ennen kuin ylistät ensin. Joosafat ei aloittanut ylistystä taistelun voitettuaan. Hän lähetti laulajat eteen ennen taistelua, kun viholliset olivat vielä edessä. Kiitos annetaan ennen muutosta, ei muutoksen jälkeen. Tämä ei ole tunnepohjainen teko, se on hengellinen strategia, joka murtaa viivyttämisen ketjun sieltä, mistä se on vahvimmillaan. Ylistys, joka nousee ennen näkyvää vastausta, on rekisterisi voimakkain nykyinen merkintä. Murretaan nyt yhdessä 3 lauseella 3 taktiikkaa. Me murramme ihmisten vahvistuksen tarvitsemisen voiman tässä elämässä tänään. Me murramme syyttäjän äänen auktoriteetin, joka on puhunut vanhalla tiedostolla. Me murramme jokaisen viivyttämisen ketjun, joka on pitänyt rekisterin vastauksen odotuksen luupissa liian kauan. Tilaa tämä kanava, ei sisällön vuoksi. Tilaa sen vuoksi, että seuraava sana, joka on sinulle valmisteltu, löytää sinut ilman viivettä. Rekisterin kantaja ei selaile sattumalta, hän seisoo paikassa, jossa seuraava kerros paljastuu oikeaan aikaan. Tämä on se paikka. Tilaa kanava, jotta pysyt siinä paikassa. 3 taktiikkaa on nimetty. 3 asetta on sinulla. Hiljaisuuden suoja, verbaalinen julistus, ylistyssota, nämä eivät ole symbolisia. Ne ovat täsmällisiä, toimivia, välittömiä. Vihollinen on aktivoitunut juuri siksi, että jokin on liikkunut. Hyökkäys ei todista, että paljastus oli väärä, se todistaa, että paljastus oli oikea ja tarkka. Vastarinta on vahvistus.
Se, mitä vastaan taistellaan, on se, mitä taivaallinen rekisteri pitää sisällään nimesi alla. Pysähdy nyt. Jos pystyt, laita käsi sydämesi päälle. Sulje silmäsi hetkeksi. Hengitä hitaasti, ei harjoituksena, vaan merkkinä siitä, että olet valmis vastaanottamaan enemmän kuin vain sanoja. Tämä ei ole tavanomainen rukoushetki. Tämä on paikka, jossa rekisteri avataan ääneen sen kantajan läsnä ollessa, ja sen kantaja olet sinä. Mitä olet kantanut tähän hetkeen? Epäilykset, väsymyksen, kysymykset ilman vastausta, laske ne nyt hetkeksi käsistäsi. Tässä huoneessa, tässä hetkessä, on vain yksi todellisuus. Sefer Tsikaron on auki, ja me puhumme sen äärellä yhdessä. Me lausumme sen, mitä taivas on jo rekisteröinyt, ja se, mitä lausumme, ei palaa tyhjänä. Me vapautamme sen tulkinnan, että näkymätön tarkoittaa arvotonta. Se valhe on istunut pitkään ja tullut tutuksi, muttei koskaan todeksi. Jokainen hiljaisuudessa tehty teko, jokainen rukous ilman välitöntä vastausta, jokainen yö, jolloin silti jatkoit, ne eivät olleet tyhjiä. Ne olivat Sefer Tsikaronin rikkaimmat sivut. Tänään me irrotamme otteen siitä äänestä, joka on yrittänyt vakuuttaa meidät muuta. Me vapautamme tarpeen saada ihmisten vahvistus ennen kuin taivaallinen todellisuus voidaan vastaanottaa. Se tarve on ollut rehellinen, tunnustuksen kaipaaminen ei ole häpeä. Mutta tänään me tunnistamme, jos rekisteri odottaa ihmisten allekirjoitusta tullakseen voimaan, olemme asettaneet väärän auktoriteetin oikeaan paikkaan. Taivas ei tarvitse ihmisten kuittausta. Rekisteri on voimassa ilman sitä, tänään jo nyt. Me vapautamme häpeän hiljaisuuden kaudesta. Se kausi, jota olet kuljettanut harteillasi ja yrittänyt selittää muille, se ei ole häpeäsi merkki. Tänään nimetään se uudelleen. Se ei ollut odottamisen kausi eikä hylkäämisen kausi. Se oli kirjoittamisen kausi, taivaallisen rekisterin rikkain luku, kirjoitettu tarkkuudella, jonka vain taivas ymmärtää täydessä laajuudessaan. Me vapautamme viiveen pelon, sen painon, joka kuiskaa, että olet myöhässä, että muut ovat jo edellä. Viive ei ole virhe rekisterissä. Se on sen tarkkuus. Mitä kauemmin kausi on kestänyt, sitä painavampia ovat sivut, koska jokainen päätös jatkaa on lisännyt painoa. Et ole myöhässä. Olet täsmälleen oikeassa ajallisessa sijainnissa, johon kylvösi johtaa. Minä kutsun esiin rekisterin kantajan sinä, jolla on taivaallinen arkisto nimesi alla täynnä uskollisuuden merkintöjä, jotka ihminen ei ole koskaan nähnyt, mutta jotka taivas tuntee ulkoa. Rekisterin kantaja astuu nyt esiin, ei vaatimuksena, vaan todellisuuden tunnistamisena. Se, mitä kannat, on todellinen ja tallessa. Rekisterin kantaja seisoo täynnä, ei tyhjänä, ja vastaanottaa tänään sen vahvistuksen, jota rekisteri on jo kauan pitänyt sisällään. Minä kutsun esiin hiljaisuuden rakentajan, sinä, joka olet rakentanut silloin, kun kukaan ei katsonut, joka olet valinnut uskollisuuden silloin, kun julkinen tila ei tarjonnut vastakaikua. Hiljaisuuden rakentajan rakentama ei tuhoudu meluisaan aikakauteen, se kestää, koska perusta on laskettuna syvyyteen, jonne melu ei ulotu. Se, mitä hiljaisuudessa rakennettiin, on nyt valmiina kantamaan enemmän kuin koskaan aiemmin. Minä kutsun esiin Isän ylpeyden aiheen, sinä, jonka olemassaolo täyttää Isän sydämen Nachat Ruachilla tänään, ei ehdollisesti, ei tulevaisuuden lupauksen varassa, vaan täsmälleen tässä kohdassa, tässä kaudessa, tässä hetkessä. Isän ylpeyden aihe ei enää odota lupaa uskoa olevansa nähty, koska Sefer Tsikaron todistaa sen ja Nachat Ruach vahvistaa sen. Sinä olet hänen ylpeytensä aihe jo. Kirjoita nyt kommentteihin. Minä olen rekisterin kantaja, ei vain tekstinä, vaan julistuksena, liittona. Jokainen, joka kirjoittaa tämän tänään, tekee rekisterinsä lisämerkinnän päivänä, jolloin valitsi uskoa totuuden ennen kuin olosuhteet vahvistivat sen. Tämä on Joosefin hetki, ei Faraon palatsi vielä, mutta Jumalan henki jo läsnä siinä, joka on uskollinen. Kirjoita se. Se on totta. Se kirja, josta puhuin alussa, joka ei avaudu tuomiopäivänä, vaan elämäsi aikana se on nyt auki.
Siemen, joka on kasvanut maan alla koko hiljaisuuden kauden, on puhkomassa pintaa. Et näe sitä vielä täydessä koossaan, mutta kasvu on jo rekisteröity. Kirje, joka on ollut retkellä eikä kadonneena, on saapumaisillaan. Rekisteri ei ole tyhjä. Se ei ole koskaan ollut. Älä sano vielä aamen. Emme ole vielä valmiita. Pysy kanssani, koska se, mitä seuraavaksi tapahtuu, on se hetki, jota koko tämä rakenne on kantanut. Isä puhuu suoraan sinulle, sinun kipuusi, sinun nimeesi. Istu tässä hetkessä. Rekisteri on auki. Isä on valmis. Ja sinä olet jo paikalla. Minä panen suojan tulkintasi ympärille tänään. Se ääni, joka on yrittänyt kääntää jokaisen hiljaisuuden hetken hylkäämisen todistukseksi, sille asetetaan este juuri tässä hetkessä. Sinä et enää lue hiljaisia kausia Jumalan poissaolon merkkinä. Jokaisesta seuraavasta hiljaisuuden hetkestä lähtien tunnistus tapahtuu toisella nimellä. Rekisteri kirjoitetaan lisää. Tämä suoja on aktiivinen, ei pelkästään tänään, vaan eteenpäin, jokaiseen hetkeen, jolloin epäily yrittää uudelleen kääntää näkymättömyyden tyhjyyden todistukseksi. Minä panen suojan identiteettisi ympärille, sen 3 nimen ympärille, jotka annettiin sinulle tänään: rekisterin kantaja, hiljaisuuden rakentaja, Isän ylpeyden aihe. Vihollisella ei ole pääsyä Sefer Zikaroniin, hän ei pysty poistamaan yhtäkään merkintää, kirjoittamaan sinne yhtäkään syytöstä, eikä muuttamaan yhtäkään tallennettua uskollisuuden hetkeä. Se, mitä taivas on kirjoittanut nimesi alle, pysyy kirjoitettuna, suljettuna kaikelta, mikä ei ole aitoa ja taivaallista alkuperää. Minä panen suojan läpimurtosi kauden ympärille. Mitä on kirjoitettu taivaassa, manifestoituu maalla täytenä, kokonaisena, kerrallisena avautumisena, ei osittaisena vastauksena. Ne ovet, jotka ovat olleet suljettuina pisimpään, ne yhteydet, jotka ovat odottaneet oikeaa hetkeä. Se yksi alue, jolla vastaus on ollut kauiten tulossa, niiden ympärille asetetaan suoja nyt, jotta jokainen viivyttämisen ketju katkeaa ennen kuin se ehtii uudelleen rakentua tielle. Me murramme ihmisten vahvistuksen etsimisen voiman tästä elämästä tänään. Taivas on jo julistanut, eikä se tarvitse ihmisten allekirjoitusta tullakseen voimaan. Me murramme vanhan tiedoston äänen auktoriteetin. Syyttäjällä ei ole kirjoitusoikeutta Sefer Zikaroniin, eikä koskaan ole ollut. Me murramme jokaisen viivyttämisen ketjun, joka on pitänyt rekisterin vastausta odotuksen luupissa. Se ketju on poikki tässä hetkessä, tänään, nyt, ilman paluuta. Kaikki, mitä on nimetty, katettu ja murrettu tänään, on ollut rakentamista kohti tätä hetkeä. Suoja on asetettu. Taktiikkojen ketjut on poikki. Identiteetti on kirjoitettu auki. Ja nyt on se hetki, jota koko tämä rakenne on kantanut. Isä itse puhuu. Ei yleisesti sinulle. Nimeltä. Suoraan siihen kohtaan, johon hiljaisuus on jättänyt syvimmän jälkensä. Kuule jokainen sana hitaasti. Minä näin sinut sinä yönä, jolloin kysyit itseltäsi, oliko kaikki turhaa. Minä olin siinä huoneessa, en kaukana, en hiljaa, en poissa. Minä kuulin kysymyksen, jota et uskaltanut sanoa ääneen, ja minun sydämeni liikkui ei säälistä vaan ylpeydestä. Se liike on Nachat Ruach, se täyttymys, joka laskeutuu Isän sydämeen, kun lapsi on uskollinen silloin, kun se maksaa kaiken. Sinä olit uskollinen. Minä rekisteröin sen täsmälleen sillä hetkellä, ei myöhemmin. Sinä olet sanonut itsellesi, ettei kukaan näe. Kuule tämä nyt. Minä olen katsonut sinua koko ajan, ei välimatkan päästä, vaan läheltä, tarkasti nimeltä. Jokainen palveluksen hetki, jokainen anteeksi annettu loukkaus, jokainen rukous öisessä hiljaisuudessa yksin, ne eivät menneet ohi minun katseeni. Ne menivät suoraan rekisteriin, nimesi alle minun toimestani kirjoitettuina. Sinä et ole koskaan ollut näkymätön minulle, et edes yhtenä ainoana hetkenä. Sinä olet katsonut muiden elämää ja nähnyt siellä vastauksia, avautuvia ovia, vahvistuksia ja alkanut hiljaa epäillä, onko sinulle jokin eri standardi. Minulla on vastaus. Kyllä, on. Mutta se ei ole rangaistus, se on kutsu. Mitä syvemmät juuret, sitä kestävämpi puu. Kausi, joka tuntui erilaiselta kuin muilla,
oli erityinen minulle, koska se, mitä minä rakennan sinussa, on liian arvokasta kiirehdittäväksi. Jokainen yö, jolloin rukoilit etkä tuntenut mitään, minä tunsin kaiken. Sinun rukouksesi ei kadonnut hiljaisuuteen. Se nousi suoraan minun eteeni, ja minä vastaanotintiin jokaisen sanan, jokaisen hengityksen, jokaisen kyynelen, joka pidätettiin tai valui. Rekisterissä on merkintä jokaisesta niistä öistä, ei yleisesti vaan tarkasti, kellonajan kanssa, kaiken sen kanssa, mitä kannoit sydämessäsi sillä hetkellä. Et ole koskaan rukoillut tyhjyyteen. Et ikinä. Tänään minä avaan sen rekisterin osan, joka on odottanut tätä hetkeä. Ei siksi, että olet nyt ansainnut enemmän, et olisi voinut ansaita sitä enempää kuin jo olet, vaan siksi, että minun ajoitukseni on täydellinen ja tämä on se hetki. Mitä olet kylvänyt hiljaisuudessa, alkaa kasvaa julkisesti. Mitä on kirjoitettu taivaassa, alkaa manifestoitua maalla. Minä olin jo liikkeessä ennen kuin tämä sana löysi sinut tänään. Sinä olet sitoutunut, sinä olet valtuutettu, sinä olet lähetetty. Nämä sanat eivät ole rohkaistus, ne ovat todellisuuden kuvaus. Rekisteri on avattu, identiteetti on nimetty. Nachat Ruach on vahvistanut sen taivaassa. Kuule se vielä kerran, ei toistona vaan syveneenä totuutena, joka laskeutuu kerroksittain syvemmälle kuin edellisellä kerralla. Sinä olet sitoutunut, sinä olet valtuutettu, sinä olet lähetetty. Ja kolmannen kerran, koska kolmas toistaminen on allekirjoitus, ei pelkkä eko. Kuule se koko painossaan. Sinä olet sitoutunut, sinä olet valtuutettu, sinä olet lähetetty. Älä sano vielä aamen. Istu tässä hetkessä. Anna sen, mitä juuri tapahtui, laskeutua koko syvyyteensä läpi suojan, läpi nimetyn identiteetin, läpi Isän sanojen, jotka puhuivat sinulle. Rekisteri on auki. Aukinaisen rekisterin äärellä ei kiirehditä. Nyt voit sanoa aamen, ei päättämässä asiaa, vaan sinetöimässä sen. Aamen ei tarkoita loppua, se tarkoittaa niin on. Niin on, sinä olet nähty. Niin on, rekisteri on täynnä. Niin on, Isä on ylpeä. Niin on, olet sitoutunut, valtuutettu, lähetetty. Aamen on merkintä Sefer Zikaroniin tänään ja sinä päivänä, jolloin valitsit uskoa totuuden ennen kuin olosuhteet vahvistivat sen. Lähetä tämä nyt sille henkilölle, joka on ollut pitkässä hiljaisuudessa ja sille, jota kukaan ei ole viime aikoina rohkaissut, joka on palvellut näkymättömissä ja alkanut hiljalleen epäillä, oliko se sen arvoista. Sinä tiedät tarkalleen, ketä kuvaan. Hän ei tarvitse yleistä rohkaistusta, hän tarvitsee tietää, että taivas kirjasi hänenkin nimensä. Sinun teko juuri nyt vie tämän sanan hänen luokseen. Myös se on merkintä Sefer Zikaronissa. Tämä ei haihdu, kun suljet tämän sivun. Se, mitä tänään laskeutui sinuun, on nyt sinussa rekisteröity myös tässä hetkessä, tänä päivänä sinun puoleltasi. Rekisteri pysyy auki. Nachat Ruach pysyy todellisena. 3 nimeä pysyvät kirjoitettuina. Anna sen painaa niin kauan kuin tarvitset. Anna sen muuttaa tapaa, jolla katsot kaikkea tätä tulevaa kautta. Hiljaisuuden kausi on nyt uudelleen nimetty, ja uudella nimellä on paino, jota vanha tulkinta ei koskaan kantanut.